praise and worship. Tai 15 minuutin ylistyksellä ja It's not even palvonnalla. praise and worship. Se ei edes ole vielä ylistystä ja palvontaa. This is the word of God. Tämä on Jumalan sanaa. I could say, thus says the Lord. Voisin sanoa, että näin sanoo Herra. I'm going to call it a prophecy. Ja kutsua sitä profetiaksi. This is what God is saying. Mutta tämän Jumala nyt sanoo. There's coming a move Tulee tällainen liikehdintä on this earth. tämän maan päälle. A shout, Huuto, a song, laulu, praise to God ylistys Jumalalle, that shall resound throughout the universe. joka tulee kaikumaan läpi koko maailman kaikkeuden. Most of my church Suurin osa seurakuntaani, has no idea sillä ei ole aavistustakaan that song, siitä laulusta, that praise. siitä ylistyksestä. But if you will rise up Mutta jos te nousette and be my instrument, ja olette minun soittimiani, minun välineitäni, you will be a forerunner sinusta tulee edelläkävijä in the new move. tässä uudessa liikehdinnässä. Because as sure as I inhabit the heavens, Koska niin varmasti kun minä asutan taivaita, is as sure niin yhtä varmaa on, as my glory että minun kunniani, is going to kirkkauteni cover this earth, tulee peittämään koko maan, as the waters cover the sea. niin kuin meret peittävät vedet. And many of you shall see it, Ja monet teistä tulevat näkemään sen. and many of you shall experience it, Ja monet teistä tulette kokemaan sen. and many of you shall be out leading it. Ja monet teistä tulette niin kuin menemään ulos ja johtamaan sitä. For I will be glorified and magnified Sillä minä tulen koroitetuksi ja ylistetyksi in the eyes of all mankind, koko ihmiskunnan silmissä. even as I was glorified Niin kuin minut kirkastettiin in the eyes of Pharaoh, Faaraon silmissä, whom I drowned in the Red Sea. jonka minä hukutin Punaiseen mereen. There is coming an avalanche Tulee tällainen vyöry, of praise in this earth. ylistyksen vyöry tämän maan päältä, Glorify me kirkastamaan minua before I return. ennen kuin minä palaan.